Onko tämä sopiva kivi siihen paikkaan? Minä tuon kyllä julukin minkä kiven milloin räppään kiinni. Mutta se Nevyörkin tappaus oli parempi kuin järkeä. Istuma tuohon oikein takapakaroilleni, niin jaksan sen selvittää juurta jaksain. Ei tästä tuu perkelettä! Jumalan tervettä vaan leipoja selvittää novellia! Saatana! Minä menen kirkolle ja ostan kammiinin nurkkaan! Jopa äijä otti ankaran kutsun tunkiolle. Sitä on lähettävä kesken suorittamaan. Nevyörkin tappauksen päätökseen, kun selviää housunkevennykseltä. Ai perkele! Saatana, tuo kuukkeli tekee minut sekapäiseksi. Että mä vasarakki joku mulukun pää! Mitä se nyt täällä karjuu? Ja onko yhden syyn ja toista haluttasi? Sinä enää tuo ärsyttämään. Säästäisit sinä ehkä hermokipeleitä, niin minä en jaksa, en perkeleelläkään.